Moikka! Mun nimi on Matilda Nikkinen ja mulla on ilo tulla Joensuun musiikkijuhlille esiintymään 14.6. Kello 18 Joensuun Konsan konserttisalissa kajahtaa Inner Inversions-niminen konsertti, jossa allekirjoittanut ja pianisti Joonas Haavisto esitetään muun muassa mun omia biisejä. Musiikissa ja elämässä ylipäätään mulle tärkeintä on tunteet, herkkyys ja virheiden hyväksyminen. Ja näistä 3 teemasta mä ammennan mun omassakin musiikissa. Ois ihana nähdä sua silloin siellä konsertissa. Oot lämpimästi tervetullut kuuntelemaan, että miltä tää maailma kuulostaa meikäläisen korvin. Nähdään siellä.